Mitä oot mieltä nyt tästä linkotouhusta? Tää on niin hieno homma kuin vaan voi olla ikinä. Tän kun nyt niin kun päättäjät ymmärtää sen, kuin helposti me saatais nää lumet lähtemään Helsingistä. Elä. Joo. Siis tää on niin huippu. Tää on niin huippu, että mä en oo ikinä tämmösiä koneita nähnyt. Ja tässä kun autot ja tämä kone nimenomaan, siis tuossa on huippukuljettaja. Niin. Tämmönen kun pelaa, niin siis tää helpottaa meidän työtä ihan mielettömästi. Ja kun tehtävänä on puistojen toimeenpano, siksi se on myöskin yksi selittyy. Työni kahtena viime talvena kaupungin virastojen kanssa, lautakunnassa ja valtuustossa Helsingin talvikunnossapidon kehittämiseksi ovat johtaneet kaupungin ja valtion eri viranomaisten yhteishankkeeseen valmistauduttaessa voimakkaisiin lumitalviin. Operaatio Lumisodan perusajatus on paljolti minun käsiäni. Aika hyviä vehkeitä. Kyllä tämä tekniikka on olemassa, sitä pitää hyödyntää. Kaikkea ei tarvitse kaupungin ostaa itselleen tietenkään, vaan Suomessa on yrittäjiä ja ne tulee tänne duuniin, kun tarve vaatii. Minusta aika hyvä reservi on toi maanviljelijät, jotka hommaa itselleen nämä laitteet kesäisin. Kasvatetaan viljaa, talveksi tullaan lumihommiin stadiin, ihan hyvä systeemi. Ja vanha tekniikka, Caterpillar, on kova juttu näissä lumen vastaanottohommissa. Eihän kauhakuormassa mitään vikaa, mutta nämä vaan kauhakuormat tarvitaan kadulle tonne hoitaa niitä juttuja. Varsinkin jos näillä vehkeillä tehdään vähän halvemmin vielä tää touhu. Ihan jees juttu. Katujen ja puistojen kaavat ja kunnossapito sekä asukkaiden viihtyvyyden ja turvallisuuden parantaminen vaativat paljon aikaani. Koffin puiston rauhoittaminen ja yleisemmin puistojen turvallisuuden parantaminen kuuluvat lautakuntatyöhöni. Oma arvonsa on ollut Helsingin merellisyyden ja saaristoluonnon esille tuomisessa. Helsingin virkamiesjohdolle, valtuustossa ja yleisten töiden lautakunnassa. Helsinki on mahtavan hieno merikaupunki. Se on Itämeren tytär.